helvetti? No voi vittu, kun pitää jäädä noihin karmeihin kiinni. No joo. Ois sitä kai paskemminkin pelattu. Joo. Ja tää nyt oli kieltämättä vähän turha kierros. Tossa olisi muuten ollut tuo batteri, millä mä olisin voinut viskoa niitä. Ei kelvannu. Ei maittanu. Teikö mä sulle, että mä en oo mikään ehkä se penaalin terävin kynä yleisesti ottaen. Kun kaikki nämä hyvät ideat tulee aina niin paljon jälkeenpäin. You've stirred up hell. Man after my own heart. Here I have a more suitable gun for you. You need it. Catch. Good. Now, keep it close. My advice to you is aim for the head. Perus. Perus. They come. There is no rest in Ravenholm. Move on and I will meet you at the church. Return to your true nature. Nää! Helvetti, niitä tulee useampia. Sinne meni. Whee! No, tietenkin se auttaa, jos niinku painelee yleensäkin oikeita namiskuugeleita. Aika, viehkeä. Sanotaanko, mistä napista tuosta saa? Ammuskuugeleita olisi kiva saada lisää. Tässä muuten tulee niin selvästi näitä janttereita. No come on, hei! No! No se olisi ehkä voinut mennä paremminkin. Vähän paremmalla osumaprosentilla, mutta... No... Yritäpä nyt, Karloni. Elikkä, se mulla on sellainen muistikuva, että tää hissi oli jotakunkin melko perseestä. No niinpä tietenkin. Noo! Noo! Kieltämättä se oli kyllä ihan asiallinen neuvo, että ammu päähän. Tai yleensä niinku varmaan mun kohdalla olisi, että ammu yleensäkin kohti. Ja katon kautta hänen paskaiset sit tuli kuitenkin. Eli tähän save. Mulla on ammo. Paljonko mulla on melko helvetisti. Pannaan tähän iso save ja... Dramaattisen hidas hissi. Tuohon kyllä niin vähän ammoa, että mennään tällä. Ai se ei ollut edes siinä. Jos ei muuten kohta tuu katon läpi, niin mä oon pettynyt. Täh!
Menikö se niinku ihan oikeesti joku 100 ammus, että nice. Siis tää on maailman paskin tää pyssy. Noni. Ja rupee heti homma hoituu. Noni, joskus se... Tempastaan. Tossa on umpikuja, eli mä haluun tänne. Ei vittu, mä tänne. Noni. Joo, sori, mä vähän... Tässä... Kiroan, kun tää kordon ei nyt osaa. Ja kappas vaan, tosta varmaan mennään yli. Hyvä homma. Onks se... Tuo oli ylhäällä olisi tähän ammuksi, mä en varmaan pääse enää hakemaan niitä tietenkään. En kyllä lähes yrittämään. Keskenäs. Mitä? Ei aukee. Ja loading. Täällä nyt vieri ihan. Ai niin, perkele, tää on tää. Paska kirppu! Joo, tää oli vähän suolasta tää kohtaus, mä muistelen. Tää rupesi jossain vaiheessa tulla niitä... Mikkelästi kipittäviä janttereita ihan älytön määrä. Mä veikkaan, että koska niitä Mikkelien kavereiden kanssa tää homma tulee kuitenkin menee ihan poskelleen, niin mä haluun nää kaikki muut eka aivan taatusti pois tieltä. No yritähän nyt vaikka kuolla, noi. Moi. No, montako teitä oikein voi olla? Kip kip. Top top. Noni. Hei, nyt on vähän niinku jo hyvän maun rajojen ulkopuolella. Ja kohta mulla sit selviä, että täällä on joku spawneri, mikä vääntää niitä loputtomia. Moi. Noni. Kiitos. Ja mä sit kiersin ympyrää, voi... Ja tohon mä tapoin jo jonkun, elikkä mun vaan pitää siis toisin sanoen edetä. Elikkä tää oli tämmönen niinku harjoittelukierros turhuudessa ilmeisesti. Si. Juuri sellainen. Elikkä sit save, mihin mun pitää mennä? Moi. No nää on onneksi sen verran kehitysvammaista sakki, että ohi voi kulkea. Mä haluun tonne. Mutta kustama sinne mane. Mikäs täällä ole tilanne? Täällä ole ovi. Ja loading. Itseasiassa tuliks mä täältä just äsken? Paitsi et tulin. Suuntavaisto.com. Joo. Jeppa! Eli... Varmaankin tänne. Olisiko haulikon ryynejä? No, semmoista kyllä aika
kova juttu tässä kohtaa. Onko sellainen kutina, että tästäkin mun pitäisi jonnekin... Perse! Et vähän nyt jotain... Apuja. Tänne. No ei todellakaan tänne. Aa! Ja sit... mitä? Hei, mä nyt en ihan oikeastikaan... puhu mysteeriputseleja. Kösh! Kösh! No niinpä tietenkin. Ja täällä ei oo mitään. Nice. Voi paska, mikä eläin olet. Hei, ihan oikeesti, mitä? Grrrr. Näin kädetön. Eli nyt näyttää ihan asialliselta tonne. Miksi tää korni tuntuu jotenkin tavallisestakin kiikkärämätön ohjaa? Tää, tässä on nyt jotain pielessä tässä koko kuviossa. Itelläs. Mihin se meni? No, tuo ja sama. Mä tota... granaatti. Paska! Ei, mikä takia mä oon näin hölmö? Otetaanpa nyt ihan... Et jos mä nyt vaikka oisin vähemmän hölmö jätkä, jos ei niinku millään ois mahdollista. Jos mä vaan niinku kipitän. Niin tämmösen määrän mä voin jopa... Noni. Jumalan kautta, kun se meni hyvin. Kuka tästä vielä vastustaa mun? Noni. Kuole. Sää kans. Kuole! Eiku nyt! Noi! No etsittynyt tulee! Miksi etsittynyt?